Niin, Olli Aho, ollaan Lappeenrannan CrossFit-salilla. Sulla oli tässä aamujumppaa. Aamujumppa takana, mites kulki? Pikkasen huonosti täytyy myöntää, että mä oon ollut 5 päivää vähän flunssassa. Tää oli ehkä semmonen herättely tähän väliin, että ensimmäinen hiki ja toivotaan, että kaikki loputkin oireet häviäis tässä ja huomenna pääsis vetämään taas kunnolla. Ja pikkasen kahvakuulailua tästä tehtiin ja vähän masalappeja koitin tehdä, mutta ne oli tänään pikkasen hankalia. Sulla on saavutuksia ainakin Karjalan kovin kisassa, olit kakkonen ja minkälaisia muita tuloksia löytyy niin listalta? No, CrossFitistä ei kyllä löydy yhtään mitään muuta, että me on vasta tämän vuoden alusta ruvennut harrastamaan ja sitten oikeastaan kesällä vähän aktiivisemmin. Et uintitausta, 10 vuotta uin kilpaa ja siellä on Suomen mestaruusmitaleita nuorten sarjoista ja triatlonista löytyy pari Suomen mestaruutta, mutta nämä on niinku kaukana historiassa oikeastaan jo. Olen tästä 4 vuotta, kun viimeisessä triatlonkisassa käynyt, sen jälkeen tämmöistä vähän sekalaista pallopelejä pelannut ja juossut paljon. Tehnyt aika paljon punttia myöskin. Mutta, no, mutta. Sen huomaa. Minkälaista osaa sulla niin kuin näyttelee harjoittelussa, treenaamisessa, urheilussa, liikunnassa, niin ravinto? No, helkati tärkeitä osaa, että täytyy myöntää, että yksi syy siihen, että miksi me treenaan, on se, että saa syödä paljon. Tuintiaikoina tottu siihen, että sai syödä niin paljon ja mitä halusi. Ja siitä oppi siitä ruokailusta nauttimaan. Niin se on nyt jäänyt noiden niin kuin kilpauintiaikojen jälkeen jäänyt se vaihe päälle, että tekee mieli syö ja sitten tämä treenaaminen on helkatin hyvää vastapainoa sitten sille. No, mistä sun ruokavalio koostuu? Minkälaista, onko sun jotain erikoista vai ihan suomalaista perusruokaa? No, kanaa tulee syötyä paljon, et en tiedä. Se on varmaan nykyisin aika suomalaista perusruokaa. Kanaa ja lihaa. Eli proteiinipainotteista. Aika vähän viljoja. Nyt on tämän syksyn aikana huomattu, että vatsa ei oikein siedä viljoja, niin joutunut niin kuin ihan lääkärin määräykset jättämään ne pois. No, mitäs sitten ravintolisät, jos saat NordFossin tuotteita, mitäs tuotetta sä oot käyttänyt? No, Strengthia on käyttänyt. Treenin jälkeen tulee yleensä vedettyä. Miltä se on maistunut ja tuntuu? Se maistuu erittäin hyvältä mun mielestä, mansikan makuinen. Tykkään kyllä, että aikaisemmin tullut vedetty pelkästään noita suklaan makuisia, mutta toi mansikka oli niinku todella positiivinen yllätys. Niin, ja se on siis oikeasta marjoista se maku. Kyllä. Kuinka tärkeä sulle on niinku muuten ravintolisissa toi puhtaus ja just tämmönen, että siellä ei säilytä aineita, ei väriaineita? No siis, sen verran voi tästä taustaa kertoa viime kesältä, että me joka kesä kerätään perheen kanssa mustikoita. Viime kesän taisi kerätä sen 80 litraa ja edellisenä 150. Et marjoja tulee syötyä tosi paljon. Että niitä on mun mielestä tyhmää jättää tuonne mettään homehtumaan. No, edelleen, niin onko sulle niin kuin merkitystä tuossa palautumisjuomassa, että se nyt, että siinä ei ole mitään esanssilla tehtyä, vaan se on oikeasti niin kuin puhdasta? On, kyllä on. Että sitten pystyy luottamaan siihen, että siellä ei ole mitään semmoista, mikä ei välttämättä kehoon kuulus, että kun ei ikinä tiedä, missä noi jauheet tehdään, että pystyy luottamaan siihen, tietää, mitä itteensä laittaa. Se on ihan hyvä lähtökohta. Minkälaisia, onko sulla mitään tavoitteita tässä CrossFitin puolella nyt jatkossa? Minkälaista kisakalenteria on edessä? SM-kisojen eli Winter War nimellä kulkee. Tammikuun alussa on karsinnat ja tietääkseni 32 parasta pääsee finaaliin ja sinne finaaliin olisi tarkoitus yrittää päästä. Ja sen jälkeen alkaakin sopivasti Open. Et viime vuonna jäi Openi vähän kesken. Et nyt olisi tarkoitus vetää se alusta loppuun kovaa ja katsoa, mihin rahkeet riittää niin Suomen maassa kuin sitten Euroopan tasolla. Tosissaan tosi vähän aikaa tätä lajia vasta harrastanut ja pari vuotta pitää nyt ainakin katsoa, että miten tämä lähtee tästä kehittymään. Että selkeä heikkous on kaikki kyykkyjutut. Että uintihommissa ei ikinä semmoista niinku voimaa tarvinnut jalkoihin. Niin
sitä lähdetään kehittämään ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Selkeä kilpailuvietti on. Kyllä, ehdottomasti. Sehän tässä on syy, minkä takia täällä käydään myös. Et ei pelkästään, että se saa syödä paljon, vaan se, että pystyy kisaamaan joka päivä jotakuta vastaan. Hyvä. No niin, oltais tuosta Olli vielä meidän uudehko patukka. Onko se syönyt välipalapatukka tai proteiinipatukka? On silloin tällä aina ottanut, jos kiireessä töissä tai muualla menee. No niin, vasta ei. Se on tähän jäässä, kun se on autossa suoraan nostettu. Mun on törkeä hyvä. Yleensä tulee syöty, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin pelkästään suklaan makuisia, mutta tämä on vaikuttaisi aika mielenkiintoisen. Eikä joo. Haittaa vaikka kylmä. Niin joo, ja siitä on sitten kans kaikki ylimääräinen niin kuin riisuttu pois. Ja viedään oma heraproteiini tehtaalle ja ollaan tehty itse reseptiikkaa. Ne tarjosi meille valmista reseptiä, mutta ei me hyväksytty. Tosiaan ylimääräiset tavarat, ainesosat otettu pois. Ja 15 grammaa näyttäisi oleva proteiini. Joo. Ja patukka ihan kivasti. Se on ihan, ja sitten meillä on se enduransesta vielä, että se on niinku sitten tuhti. Se on oikein, niin kuin menee välipalalla ihan liittyen. Duunissa käyville, ketkä haluaa kuitenkin reenata ja se syöminen on mitä on, niin välipalalla. Joo, se on hankala. Se on kyllä pakko niin välipalalla syödä tässä niin koko iltapäivää ja varsinkin jos mennään töistä suoraan tulla harjoittelemaan. Niin muuten on niin törkeä väsynyt, ettei yleensä jaksa tehdä mitään. Hyvä, mutta kiitoksia oli tästä näin. Jes, kiitos paljon.